No niin, se on tässä Aare Sakari Lehtonen, sotutunnus 2206661-055 J niin kuin Jaakko. Mä teen tämmöisen videoviestin nyt toistamiseen ja osoitan tämän videoviestini suoraan Kelan kansainvälisten asioiden keskukselle, koska nyt on mulla semmoinen pieni kriisitilanne tuon taloudellisen tilanteeni takia, kun tännehän en ole saanut ollenkaan koko tämän yli 14 vuoden Bulgariassa asumiseni aikana asumistukea, koska en ole ollut siihen oikeutettu ja mä olen joutunut sitten maksamaan työkyvyttömyyseläkkeestäni kaikki vuokrani, joten mulle ei ole jäänyt sitten säästöä yhtään rahaa. Niin tiedustelisin nyt sitten Kelan kansainvälisten asioiden keskukselta, että mulla on toi matkabudjetti nyt aika tiukoilla. Mä saan kyllä todennäköisesti lentolipun ilman nettiä jostakin matkatoimistosta, mutta ne on sitten hieman kalliimpia. Mutta että mun ei tarvitse sitten vuorokautta lennellä ympäri Eurooppaa, koska ne niin sanotut halpalentoliput on just sellaisia, että sitten niin kuin 4-5 kertaa vaihdetaan lentokonetta lähtömaasta sinne kohdemaahan, eli tässä tapauksessa Bulgariasta Suomeen. Ja mä en niin kuin kykenisi niin kuin fyysisesti siihen ollenkaan. Ja mä nyt sitten olen sen pyörätuoliasian sillä tavalla yrittänyt ratkaista, että mä koetan saada niin sanotun invataksin täällä Bulgariassa noutamaan minut ja toivottavasti heillä on jonkinlainen pyörätuoli. Ja mä soitin sitten sinne Keski-Suomen hyvinvointialueelle, kun Kelan kansainvälisten asioiden keskus lähetti mulle ne yhteystiedot tai ne nettisivut ja sitten mä löysin sieltä Jyväskylän Palokan kaupungin osasta, jossa mä olen vuosikymmenet asunut aikaisemmin, niin mä soitin sinne tänä aamuna ja kysyin, että voisiko saada pyörätuolin Palokan sieltä apuvälinekeskuksesta lähetettyä tänne Bulgariaan kotiosoitteeseeni, jotta mä sitten pääsisin niin kuin liikenteeseen kohti Suomea, niin ne sanoi, että se ei kyllä oikein onnistu, mutta ne sanoi sitten sieltä Palokan apuvälinekeskuksesta, että kyllähän sitten kun Suomeen pääsee, niin siellä on Helsinki-Vantaalla kaiken maailman niin kuin, liikuntarajoitteisten matkustajien avustajia ja sitten näitä pyörätuolejakin on ja koko se matka sitten sinne Jyväskylään, niin mä saan sitten kyllä siellä Suomessa etapilta näitä rullatuoleja sitten itselleni käyttöön. No niin, eli Suomesta ei tule pyörätuolia tänne, mutta mulla on tuo matkabudjetti kyllä nyt niin tiukoilla, kun mä jouduin maksamaan osa vuokrastakin nyt täällä, että mä en pääsykään lähtemään heti 7. päivä tammikuuta 2025, kun mulle tuli se eläke pankkitilille, niin mä en voi asua täällä, jos en mä maksa sitten näistä ylimääräisistä päivistä vuokraa. Ja sitten muutenkin Suomeen saavuttua, niin pitäisihän mulla sitten olla käyttörahaa. Eikö siellä Kelalla ole jonkinlainen tämmöinen paluumuuttorahakäytäntö? En tiedä, mutta mulla on itselleni nyt semmoinen ehdotus, että jos voisin saada lainaksi 500 euroa Kelalta, jonka maksaisin takaisin esimerkiksi 2 erässä, eli helmikuussa ja maaliskuussa, jos Kela lähettäisi minun Nordean pankkitilille 500 euroa niin kuin matkakassaan, jotta mä en sitten jää tuonne pitkin maailman turuja ja toreja sitten hädänalaiseen asemaan. Ja muutenkin, että kun mun pitää sitten niin kuin, siellä Suomessakin tosiaan mulla pitää olla käyttörahaa, että mä pärjään sitten siellä.
mullahan nyt on tiedossa se Jyväskylän katulähetys ry:n ylläpitämä kodittomien, mikä se on se keskus siellä Kankitiellä, että siellä saa vissiin syödä aika halvalla. Ja siellä sitten saa asuakin, kun mä nyt en ole voinut muuta osoitetta rekisteröidä sinne Digi- ja väestörekisterikeskukseen kuin sen Roninmäen tien osoitteen Jyväskylässä, kun se oli, mä sain sen sillä tavalla, että eräs kohtalotoverini, joka on samassa asemassa mielenterveyspalveluiden piirissä siellä Jyväskylässä, niin hän mä olin netissä kertonut tästä uudesta kansaneläkelaista ja sen vaikutuksista, niin hän sanoi, että tulee hänen luokseen asumaan. Mulla on kaikki sähköpostikirjeenvaihto hänen kanssaan tallessa. Ja sen perusteella mä sitten rekisteröin hänen asuntonsa osoitteen, kun hän kutsui minut sinne asuntonsa sitten asumaan heti kun mä tulen Suomeen, mutta jos se nyt ei sitten käytännössä jostakin syystä onnistu tai jos hän on muuttanut mielensä, niin ainakin Jyväskylän katulähetys ry:n ylläpitämä tämä Kankitien 50 asunnon semmoinen kodittomien majoitus, niin sinne ainakin pitäisi päästä Jyväskylän Hannikaisen kadun sosiaaliaseman lähetteellä. Mä otin selvää. Ja se on sitten 11 € vuorokausi siellä, se yöpyminen siellä Jyväskylän Kankitiellä. Joten voisiko Kela mitenkään mulle järjestää 500 € pankkitilille niin mahdollisimman nopeasti. Mä kerron siis nämä mun pankkitiedot nyt tässä. Pankin nimi on Nordea, minun nimeni on Aare Sakari Lehtonen ja pankkitilini numero on ensinnäkin se BIC-koodi on NDAHH, eli Niilo David, se on Niilo David Eemeli Aapeli Heikki, joo. Se on se BIC-koodi ja sitten itse IBAN pankkitilini numero on seuraava. FI 98 2017 200 576697. Mä toistan. IBAN pankkitilini numero Nordea Pankissa on seuraava. Kirjaimet FI ja sitten numerosarja 98 20170576697. Mä teen tämmöisen videoviestin sen takia, kun mä oon niin fyysisesti väsynyt ja mun pitäisi sitten kauheasti kirjoittaa nämä samat asiat sitten sähköpostissa, niin tämä on mun mielestä kätevämpi ja ehkä ymmärrettävämpi sitten vastaanottajalle tämmöinen videoviesti. Niin, että jos mitenkään onnistuisi se laina eläkkeeni, tulevia eläkkeitä vastaan, mä pystyisin maksamaan siis ihan ja suostuisin maksamaan 250 € helmikuussa 2025 ja myös sitten toiset 250 € helmikuussa 2025 takaisin Kelalle, koska tämä nyt on tämmöinen hätätilanne ja se aikaikkuna sieltä, kun eduskunta äänesti sen uuden kansaneläkelain puolesta, sehän tapahtui vasta 11. joulukuuta 2024 ja nyt sitten on ollut hirveän pieni tämä aikaikkuna, että on voinut järjestellä asioita, kun mä olen ollut jo kuitenkin monta viikkoa, lähes vuoteen omana tässä. Niin tämä olisi nyt ehdottoman tärkeää, että mä pääsisin sinne Suomeen ja sairaalahoitoon hoitamaan noita jalkoja. Ja muutenkin, että asettautuisin sinne Suomeen pysyvästi asumaan sinne Jyväskylään. Kiitoksia tämän videon katselemisesta ja kuuntelemisesta ja moi.